It wasn't my fault. Jumalauta. Katsotaan, nyt se ainakin reconnectas kohtuu nätisti. Ehkä se hyvältä säkällä pysyy myös kasassa. Saman tien, kun aloitin striimin, okei, niin kuin ehkä minuutti siihen, kun mä aloitin striimin. Tässä on taas hyvä esimerkki siitä, minkä takia mä aina seuraan tätä tilannetta joku 3 minuuttia, ennen kuin mä aloitan tekemään yhtään mitään. Twitch päätti vaan kaatua. Potkas mut ulos sieltä ja reconnectas. Ehkä se Helsinki serveri on jossain juustossa. Kyllä ainakin väittää taas olevansa Helsinki connectannen aina. En tiedä. Katsotaan. We shall see, because we have some Nazis to murder. Oh my goodness. Machine Games. Mäkin aina sanon vahingossa, että Machine Head. Se on vähän eri asia. Aina sorta ish. Aina totta, pako keskitysleiriltä kyllä. Siihenhän me jäätiin. Mä rupesin oikeesti miettiä tossa noin, kun mä lähdin duunista, että mihin helvetin kohtaan tässä edes jäätiin. What was the dealio-yo in the multiverse times? Mä oon kyllä tyhmä heti, kun painan enteriin, toi musiikki menee pois. Why would you do this? Hyvä puuki loppuu kuin seinään. Starke Dirkwissenschaftun Industri. Laitetaan sinne päin. Kai se pitäisi jossain vaiheessa. Joku viikonloppu voisi varmaan olla aika hyvä. Ihan vaan sen takia, että tosiaan on Harlan Ellison Memorial Streamini. Niin voisi kyllä vetää se siitä vähän I have no mouth and I must scream, mutta no niin, perkeleen monta rautaa tulossa täällä. Nyt pitäisi melkein työkseen striimata, jos haluaisi tehdä kaikki mitä mä haluan tehdä. Niin ja helppo. Hey, you. That's a trap. You are a big man. I can see you still have some strength. I was a big guy like you. I would do something about the guard. They call the knife. He's inside the guard's barracks. Likes to drag prisoners in there. Tortures them. Seen the smoke rising from the chimneys afterwards. Not asking you to do anything, but the right thing. Kill the knife. Kill the knife, save the man. Yeah, sweet. Oh god. Stench in here. Indeed. Stop making spooky noises. Minkä helvetin takia joku kehitysleirin tämmöisestä niinku siis ruumiiden dumppausmestasta löytyy jotain enigma-koodin juttuja. Joku ei selkeästikään seurannut niitä sääntöjä. Kuinka ne on siis, mä uskon, että niitä välttämättä hirveästi kiinnostaa tässä vaiheessa. Tässä vaiheessa sotaa säilytellä noita enigma-koodeja. Kyllä mä vähän tuon logiikkaa enigma-koodeihin, kun mä oon kuitenkin parikin kirjaa lukenut aiheesta. Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Well, aren't you a fucking fantastic specimen? Und was von ihm zu erwarten ist?
doch weit gefehlt. Du erbärmliches Stück Scheiße. Ich werde jeden zertreten. Fun times. Okay. Se oli taas niin sanotusti aika lähellä Blazkowiczille. Oikeesti ainoa syy, miltä tää pysyy hengissä, on se, että nämä natsit ei ole mitään hirveän hyviä vetämään näitä asioita loppuun asti. Vetelee aika pitkälti vasurilla nää jutut täällä. Arslo. Kenellekään ei tietenkään ilmoitettu mitään silleen niinku, että joo, että tää yksi liharekka vaan hiipi tänne meidän mestoille. No, teoriassa ei kyllä, jos ne olisi niinku suunnitteli. Tai ainakin pointti oli, että se olisi kuollut, niin eikä vaan jakson vaivautua ilmoittaa sitä eteenpäin yhtään mihinkään. But that's just incompetence. Beep-boop. Niin, Blazkowiczin pitäisi olla tyytyväinen siitä, että mä en oo mitenkään vastuussa täältä tän Reichin logistiikasta tai tavasta, millä ne hoitaa asiat. Saija fiilistä nyt. Mä kattelin kanssa Crash and Zen trilogia siinä, mutta mä ajattelin, että mä kyllä PC-llistä haluan ostaa. Koitan katsella, jos jotain hyvää tarjousta siitä, niin haluan sen mielellä ehkä leikalla. Enigma code, please. It's gotta be it. The control module for the security system. Security system disabled. Need to find set. Ketään ei yhtään kiinnosta se, että niinku siis Blazkowicz hävisi vähän aikaa sen jälkeen, tulee niinku helvetinmoisen armorin kanssa takas tonne. No, ehkä laittaa ne puukot taskuun tai jotain muut vastaavaa, mutta niinku siis on 80 hittiä armoria, eikö se pitäisi jotenkin näkyä niinku jonkinnäköisessä systeemissä. You did the right thing, didn't you? Sometimes it's hard to know what is right. But what you did was a good thing. This I know. Musta tuntuu, että mä olisin
tappanut sen joka tapauksessa ihan samaa, että sä maininnut asiasta vai et? Jos sulla oli tommonen kultainen tikari, niin miksi sä itse tehnyt asialle yhtään mitään? Nerd! Arbeit macht sie froh. Wenn sie nicht arbeiten, sind sie nichts als Tiere. Missä selvisi se set? Nurkan takan. Vielä lähellä ei voi löytää. Sä et halua tietää, missä se on pitänyt se kultaasti karipiilossa. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskovich. Blaskovich, yes, Blaskovich. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Be'etzlacha, Ingele. What's that? That's good luck. You must act super sneaky. Ja mitä hyviä tarinoita taas. Voisin puukottaa tätä. Puukottaa tämän munille. No näyttää kyllä siistit systeemiltä. Kädet ja sitten voi vaan niinku syöttää kamaa tonne. It's fucked up. Listen, you're gonna go out the gate, through the factory, past the blue gate and into block 6. Excuse me. To the camp command building, steal a detonic battery, that's it. Oh, työntää mua. Millekään ketään vartijalle ei kiinnostaa, katso ne jossain röökitaulua jossain hengailemassa. En mä usko, että hirveästi polttoaineet tässä vaiheessa enää haittaa, kun ne käyttää aika pitkälti fuusioenergiaa kaikkiin näihin juttuihin. Ei tarvi stressata. Sehän on varmaan niinku... Nykyajan teknologiassakin se saattaa yksi suurimmissa ongelmista just siinä, että mistä saada tarpeeksi energiaa tekemään asioita. Camp command building. Jossain määrin mä olen vähän todella masentunut siitä, että kukaan ei keksinyt oikeesti mitään fiksua uutta batteria tai energiasysteemi tai jotain muuta vastaavaa. Niin paljon kaikennäköistä kehitystä, mitä sillä saa aikaan. Loputon työttömien määrä vaan ketjuttaa ne kaikki ja tekee sitten semmosen ison tota niinku sitruunapatterin periaatteessa. Mä ratkaisin just maailman energiaongelmat. Kaikki työttömät vaan sarjaa. Sen jälkeen niistä tehdään semmonen iso sitruunapatteri. Ehkä paras idea, minkä mä oon ikinä saanut elämäni aikana. Kuulit aivan oikein. We are in the Nazi killing business and let me tell ya. Witness is cool. Battery has to be in here somewhere. Oh, ich seh dich, du Bastard! Ilja! Mä olin
metrin liian pitkällä siitä koirasta mun vahingossa heitin sitä. Sä oot sanonut Alice Clark. Nailed it! Meidän siitäkin on kaarhetta, että on vitsi tohon noin just. Ei saa sanoa natsi, pitää sanoa kansasta sosiaalisti. Miksi olis? Frau Engel's room. Can smell her perfume. Resistance cells reactivated. Many of us thought that after almost half a year of inaction, the terrorist cells close to or in Berlin had finally been wiped out. But with the escape of key resistance members a few weeks ago, recent disturbing events point to one or more cells having been reactivated. The headless body of one of General Strasse's top commanders was found at the bottom of a river close to Gdynia, Poland, just 2 days ago. Maybe the 6 months of peace were just a calm before the coming storm. Mä enkin tiedä, mistä Lothar-leffoista sen jälkeen puhutaan. Sekin mulle tuli jostain kumman syystä ensimmäisenä mieleen. Valitettavasti. Iip-uup. Kolmisto. Tosiaan muun muassa ihan helvetin epäkäytännöllinen. Kyllä varmasti kulta kestäisi sitä, varsinkin jos teet sen kokonaan kullat, tietysti jos sä vaan pinnotat sen kullalla, niin se on eri asia, mutta... Koetat kultaista asetta ampua, niin musta tuntuu, että se kestää tyyliin sen yhden laukauksen, ja sitten se on mutkalla. Mä haluan tuolla logiikkaa. Ai niin, tietysti on natsikulta on tietysti. En mä tiedä, onko se sitten niinku, pitäisikö se olla puhtaampaa, koska se puhtaampi yhtään sen auttaisi, mutta jos se on semmoista niinku super nasty ass kultaa, sitten ehkä. Se on toinen puhtu. Koska mä heittelin noit puukkoa niin harvoin. Mä en muista, että niissä on oikeesti helvetinmoinen se droppi. Ja mut siis hei, jos se toimii, niin se toimii. Onneksi mulla ei ole granaatteja nyt. What's in here?
paskalla. Ovi on lukossa. Nobody's pooping. Seuraavan kerran kun mä heitän, niin mä heitän vähän paremmin. Se on muuten aika jämäkkää lasia kyllä. Mennyt ees rikki. Perseestä. No siis puukon saaminen joka tapauksessa perseestä, mutta... Kylkee selkää. Mäkin kelasin ekaksi, että mä heitin sitä vahingossa siihen kypärään. This looks like a place for a battery. Vähän kelasin, että ehkä lotarit tarkoittaa lotreja. Tosi vaikea toi hahmottaminen. Tää antaa aina yksi varoituslaukaa sekä varoitusheitto ensin ja sen jälkeen. Paljaan käsin ajattelin, että ottaa sen sit siitä. Ein Saboteur! Hier den erkenne ich von der Selektion wieder! Na nein, noch davor, Bobby. Smartest boy. In einem Abzeichensurteil ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hm? Ein Amerikaner? Gut. Sofortige Liquidierung von ihm und allen Insassen von Block 4. Sollte eine eindrückliche Warnung sein für all die Schweine, die an einen Auftrag gedacht haben. Alarmiert sie an Faust! Jawohl, Herr Kommandant. Dabei muss ich aber nicht dabei sein, oder? Der Gestank dieses Ortes, ne? Mach, was du willst. What were you thinking, you stupid idiot? Nein. Weitermachen, Herr Faust! Battery! Give me the battery! Meinaat sä, et ne jätti mulle se batteri? Battery, you have it! Ne rakasta. He's out, nerd. Take a seat, big man. Now we free everyone. Understand? We turn to the camp. Open the garage door, steal a vehicle, and crash through the gate.
Let's go. Mecha Blaskovic. Se onkin se miljoonan taalan kysymys. Missä on Mecha Hitler? It's the mystery. Yrittäkää edes mennä. Quickly, Simpson. My father is Mr. Blaskovic. Call me BJ. No one leaves my cat. But I might have underestimated the usefulness of your ape-like physique, Mr. Blaskovic. Rude! That issue
Tell me, what is it? Das Yichud is an ancient mystical society. For millennia, we have operated with utmost secrecy up until right now. What do you do? Do you pray? No, Mamale, we don't pray. We invent things, Mamale. The technology developed at Das Yichud is centuries ahead of anything you've ever seen or imagined, and highly dangerous in the wrong hands. The Nazis found our safekeep. They stole our secrets. They used them to win the war. Everything they have accomplished, everything was built upon our knowledge. But it wasn't our only safekeep. We have hundreds of them hidden in the secret places of the world. Hundreds, some small and tentative like the ones the Nazis found. Others, great halls of knowledge stacked high, magnificent inventions, things that to you will seem like magic. Now, I can open for you the gates to such a place. Getting there will be a challenge. What will it take? While the safekeep is hidden deep below the Atlantic Ocean, we will need a U-boat capable of great depths, that's all. Stealing a goddamn that's Nazi all. U-boat? This is what you're proposing? Are you off your head, man? I know how to get a U-boat, but for my plan to work, I need this thing operational. Can you do it? I'm a Das Yichud engineer. I can do this in my sleep. Good. We will need some additional features on it, too. I will prepare a specification for you. Blazkowicz, help him out, sir, if you'd be so kind. Sehr gut. I'm the welding equipment. Mr. Blazkowicz, I will need some welding equipment, please. Sorry, mun pitää mennä näkemään painajaisia. It's time for the nightmares. Again. Smack tällä kertaa löytää enemmänkin sekrettejä kuin se yhden. Menetin joku miljoona kertaa enemmän HP:ta kuin mitä mä sain tältä reissulta. Jos mä nyt ihan väärin muistan, niin Saksassa ja Australiassa ja Japanissa tää on sensuroitu. Ainakin New Colossuskin on kanssa noissa kaikissa noista mestoista myös sensuroitu.
raisins. Oh, fuck. I did not find the exit. Captain Blazkowicz, thank you. Thank you for leading me back to my wife. Sori, mä tulin tänne harrastaa seksitaimsia. Anteeksi, sori, mä tulin häiritsee tänne teidän seksitaimsiin. Tosi epämukavaa. Blazkowicz vaan ilmestyy tonne yhtäkkiä. Tulin harrastamaan seksitaimsia. Hyvä. Kolmar tietää, miten tällä kanavalla toimitaan. Jesus Christ, Tekla! Why aren't you asleep? I try not to sleep. No telling if I'll ever wake up. Let me ask you something. He will not understand. Where do you go when you lose consciousness? Why even bother? What? Surprise, surprise. You have a brain. The brain is a biological computational device running an electrochemical process. Your consciousness is an emergent property of said process. Blank face like that of a baby. In other words, you are your electrochemical process. Fundamentally, you have the experience of a continuous existence. You are you at this point in time, the same you as you were in the past. And you have a sensation of riding along this continuum of being you into the future. Do you follow me? Doesn't look like it. Continuing. On occasion, the brain may be subjected to trauma. Temporarily discontinuing the electrochemical process, such as a boxer being knocked out. As this occurs, the brain is no longer running its electrochemical consciousness generating process. Hence, consciousness is lost. You lose consciousness. Pay attention now. At this point in time, your consciousness, all that is you, your continuum of being you, has ceased to exist in the physical world. Now, moments later, the electrochemical process may start up again, allowing consciousness to emerge out of the information stored in the brain. But I wonder, where are you in the meantime? Oh, it's too stupid. Must we not assume that at the point when consciousness is lost, the person dies? If a new consciousness appears or not in the same brain is entirely inconsequential to the dead consciousness. The new consciousness is simply a new person. Because it emerges from the same brain, it has access to all the memories and cognitive structures as a dead consciousness, so it thinks it is the same person, but in actuality, it is just an imposter, inheriting the body and brain from the previous, now dead inhabitant. Yes, like talking to a child. What about the soul? Soul. I knew he was stupid. There's no such thing as a soul. We are machines of biology, nothing more, nothing less. Idiot! The soul, simply a pointless concept dreamt up by priests and fairy tale men. You're an anomaly, you. An outlier, useless. A laughing anus is what you are. Siistiä. Tuo diippii shittiin, sit haukkuu sua persläväksi lähtee menee. What to make of you, I do not know. Are you here to help me? You seem beyond help. What are you working on? Gathering data. Nazi activity, behavioral patterns, ours, theirs, doing the math, developing predictions. Where are they allocating resources? Where will they strike next? And after that, what are the larger trends triggering their actions? Figure out what choices they will make before they make them. You talk as if the future is inevitable, as if all our choices have already been made. You think there is such a thing as free will? You know so little of the world. You want to be the captain of your fate, do you? This fight, you will lose. You cannot go to war against physics. My actions are my own. I know that much. All phenomena in the physical world follow the simple rule of cause and effect. Your brain is no exception to the rule. Know the causes, you can predict the effects. The same is true for everything. Uh-huh. So what's with the arsenal? Preparing for the end. I know where my road leads, and I intend to take as many Nazis with me as I can muster. You have any experience with firearms? Will you teach me? Please do not point a firearm at anything you're not willing to destroy.
se olikin se ihan vitu hyvä. Todennäköisesti tietysti feikattu se, mutta niin, se on yksi mun lempari James May momenteista siinä. Miks Haas? Sup Haas? Esteban. In the hangar. Bet he's tinkering with them helicopters. Fucking manly! Täytyyks täältä takahommista yhtään mitään uutta siistiä? Tuskin. Kukaan ei oo täällä portissa nukkumassa. It's gone. I'm always so clumsy. I lost it when we got back. It's not worth much, but it's all I have left of you. My dear Sebastian. Rip Sebu. Someone's been studying up on helicopters. Okay then. Ehkä mä ois pitänyt käydä aktivoimassa toi questi eka tuolta ja sen jälkeen lähteä petää tää mun perus päivittäinen pyöriminen. Any part he might need, okay? Jostain kumman syystä ilmeisesti jonkinnäköisiä henkisiä traumoja menossa täällä porukalla. Looks like a helicopter part. Maybe that's what the welder's being used for. Toivottavasti sä et tippu taas viemäriin, koska et hakee sen hitsipillin täältä. You're looking at me for answers, are you? Nyeh. I have answers, you ape. Tee. Tekla on kyllä niinku se yks sansainen lollipops. Puhutaan paskaa musta selän takana. Kuunneltiin tuota Teklan tötöilyä ihan tarpeeksi. Ai noitten keskustelun mun jakson jälkeen. Mut oli niitä keskustelua. What do you want, Blazkowicz? Looking for the welder. You seen it? No, I don't think so. Oh, wait a minute. No, you're right. I was meaning to sort out the railing over by the secret fountain entrance. Fucking thing fell out of my hand into the water. I'm a bit busy at the moment, but you want the welder, you go right on ahead and start swimming. The door to the secret fountain entrance is in the main room behind the table. Go over there and you should find the welder somewhere down in the water somewhere. Erko se ei mikään kyllä hirveä positiivinen kaveri tässä näin.
schnaddished. Sorry, pal. Don't mean to, you know, derail your train of thought, but I need to get through that door. Doc, please. What I think about, I'd rather not think about. That bad, huh? Jay would think that when Jay seen what I have, your mind would break like an egg. How come it has not? Or maybe it has begun already and I just don't know it. I got it. World changing. No matter who you are or what you're made of. Mm-hmm. It is you and me. We just gotta ride the whirlwind. Make it through to the other side. And kill all the Nazis? And kill all the Nazis. I would drink with you in celebration, Veneer, that time comes. Your arm. What do we have here? Nothing. Mitä me just BJ puhuttiin näistä viemareista? Welcome to your life at the New Germania. We have thought crimes and stupidity. Kun Blaskovits on kato toiminnan mies. Sillä on aikaa ruveta suunnittelemaan mitään tommosia köysien laittamisia tai jotain muuta perversia. Se vaan menee ensin. Ihmettelee sit myöhemmin. Sit kun sä ostat mulle ratia polkimet ja ETS2. Siinä vaiheessa. Elämässä hyvin paljon prioriteetteja ja suunnitelmia, mikään niistä ei sisällä sitä, että mä rupeisin pelaamaan Euro Truck Simulatoria. Absolutely none. En oo kattonut vielä, mä oon kuullut kyllä aika hyviä juttuja siitä Celestronasta. En oo kattonut vielä. Säästelen sitä sitten jotain tylsää iltaa varten. Laser Kraftwerk upgrade. Jee, monstru. Reilit päällä. Voin kuvitella kyllä. Minkälainen runi se niinku on edes? Onko se niinku siis 100% vai perustarina vai kaikki? Koska jos se on kaikki, niin se on aika sikä. Niin, persoon. Ja,
voi kuulostaa tosi tota niinku taas siltä, että mä crazy talkkaan tällainen, mutta niinku any prosent, niin ei se loppupeleissä oo ees niin vaikee selles tässä. Oikeesti menee vasta niinku aika pitkälti haista paskas vääreihin siinä vaiheessa, kun ruvetaan menee niihin B-sideihin ja C-sideihin. Kannatti taas leikkiä sen Stropon kanssa. Periaatteessa on. Ei sekään, se on huomattavasti helpompi kuin vaikka 100 prossaa vetää siinä. Niin. Huomattavasti helpompi. Sekin nyt ihan vittu luokseen olla sieltä. Tyylikkäät viikset kyllä se muut. Karl und Karla. Koko ajan joutuis vappailemaan näitä. No, mutta se riippuu kans vähän any prosentista, että niinku, onks any prosent voi tarkoittaa sitä, että sä vedät sen myös glitcheillä tietysti, että niinku siis keinot, mitkä hyvänsä sallittuja, tai sitten on niinku any prosentteja, mitkä on sit taas vedät sen vähin pienimmällä mahdollisimman määrällä sen pelin läpi, tai ainakin tiettyyn pisteeseen, mikä tunnistetaan, että se olisi niinku läpi tässä näin. Ei any prosentti pelkästään tarkoita sitä, että ne on tota niinku glitchattu tai rikottu ne pelit aina. Se on kyllä ihan totta, että mä ainakin henkilökohtaisesti tikkaan kattoo huomattavasti enemmän semmosia pelejä, mitkä ei kuitenkaan mitään semmosia glitch-exhibitioneita sillä, että skippaat 95% pelistä sen takia, tai niinku 95% pelistä, että yliin saman tien loadout vaan kredittiin, niin sitten surprise!
Tää oli speedruni. Joo. Kieltämättä. Jos sä nyt ihan niinku sataprosenttisesti haluut olla tuota mieltä, niin joo. Sä vedit sen pelin läpi, mutta... Joku tallennuskorruptio, niinku siis monet voi niinku varmaan... Symphony of the Nightissa, Castlevania ja Symphony of the Nightissa on ihan helvetin tyylikkäitä noita speedruneja. Ja sit Symphony of the Nightissa on myös niitä raneja, missä sä vaan oikeesti meet sinne kirjastoon. sekoitat sun muistikortin ostelemalla asioita ja tämmösiä. Ja sit kun sä poistut sieltä, niin sit se käynnistää krediitit. Se on niinku speedruni. Ja se on silleen niinku... Tämä kategoria on yksi tyhmimmistä asioista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Porukka oikeesti ranaa sitä vielä. Sitten se on vaan niinku kyse oikeesti siitä, kuka kerkee kaikista nopeiten juoksa sinne kirjastoon. Ja kuinka kauan aikaa sä oot treenannut sitä savein korruptoimista, että niin kuka osaa tehdä se kaikista nopeita. Sitä ei ole hauska katsoa. Sitten taas tsiikaat vaikka Symphony of the Nightissa jotain Richter speedruneja tai muita vastaavia, niin me ollaan menoa ja meininkiä niin sanotusti. Kaiken järjen mukaan nekin on speedruneja, ne on vaan vähän erilaista kategoriaa. Kaikki ei tykkää, jotkut tykkää. Samapa tuo. Ei se multa oo pois. Mä mieluummin katon kuitenkin semmoista niinku semi-legitteeraneja. Muista myöskään, että on tarkkaan missä helvetissä se sormus on. Sitä on nähty kuitenkin jossain pöntössä. This is turning into some kind of compulsive behavior. Damn right. Niin. Niinhän se on. Ei ole ihan pöntössä, mutta... pöntön vieressä. Tähän muit tommosia tosi vammaisia. Vammaisia speedruneja tulisi niinku mieleen. Crazy talk backfired. No sit on niin, sit on taas niinku oikeesti mietit silleen niinku... tosi teknisiä speedruneja. Tsiikat vaikka joku ensimmäisiä Nintendo Dragon Warrior speedruneja. Mikä on niinku ihan vitu. Käsittämätön shittia, kun ne on oikeesti laskenut joka ikisen homman siinä silleen, että ne voi vaan periaatteessa kävellä niinku ihan koko pelin läpi, ei tuu mitään random encountereita, koska ne tietää tasan tarkkaan, missä kohdassa peliä tulis niinku jonkinnäköinen, tai missä kohdassa sitä karttaa vois tulla random encounteri, ja sitten ne kävelee just aina sen verran, että niinku okei, niin tässä vois tulla ja tässä ei voi tulla, ja joka kerta kun me ollaan siinä vaiheessa, että se peli vois periaatteessa antaa sulle random encounteri, niin me ollaan semmoisella tiilin päällä, missä ei voi tulla random encounteri. Se on niinku siis, se on... My lord. Se on suorastaan taidetta se speedrun, kyllä. I did. Thank you. Sitten sulla oli tommonen kultainen vaasi. Tiedätkö kuinka monta tommoista sormusta sä olisit voinut tehdä tosta, jos sä olisit sulattanut ton? Sentimentaalista. If we're going to steal a Nazi, I need set repairs at Singon's table. Oh, Ishokoach, Shimshin, Ishokoach. That's all I need. Or actually, would you deliver this note to Anya? She will need the frequency of the transponder to track the thing. Like I'm the goddamn errand boy. Kirjaimessa se vittu istuu tossa noin. Established dominance, Blaskovic. Niinku.
melkein voin keskustella tästä samasta paikasta, kun mä käännyn vasta 20 astetta sinne päin. William. Do you have a moment? Stup Laskowitz gesehen. Schon wieder mit dieser Unsinn. Mein Gott, was ist nur los mit dieser Leute? I want this. With you. Like this. Always. It will happen, William. Oh my. Finish up your dirty laundry. You're leaving. But not today. Listen to my voice, Blasco. Toivottavasti Twitch-poliisi teiltä taas kattomassa. Inside sewage tunnels, the intestinal tracks of the city. And deeper below, the Berlin catacombs. A vast complex. The most secure site in all Berlin. The central munition stockpile of the Nazi regime. The things we could do with those weapons. Riot. We revolt. This access route is waterlogged. Impenetrable to outsiders. There's only one way to breach across the perimeter. It's a tunnel glider. The Nazis use them for maintenance down there. We've been trying for years to bring it up to working order. This is the first phase of the plan to gain access to sets under... No, ei ainakaan jampu 9 kuukauteen, koska... Can confirm. Anya has agreed to track your position over the transponder. Anya ja BJ Sexy Times tuottaa tuloksia. Jossa lasket lapset tuloksiksi. William, can you hear me? Sehän on se pointti kokonaan siinä Wolfenstein Youngbloodissa, että siinä on BJ ja Anyan jälkikasvu. Sitten hommissa. Sitä mä en epäile nanosekuntiakaan, että jossain vaiheessa kuolee. Not yet. You might have to exit the tunnel glider to neutralize obstacles in your way. Don't lose track of the tunnel glider. It's your only source of oxygen. I was a kid, and the red tide was rising. Went in the water on account of disobeying father. Felt like my skin was on fire. Like my skin was on fire. Most likely. You're right underneath the Eisenwald prison now. Caroline told me a few inmates tried to escape through the sewer system with some valuables a few years ago. They didn't make it very far. Sekoitan itteni tällä kääntyilemisellä. What? My laser does nothing. Miksi mennään jotain toista kautta? Hiidattomia avallossa. Niin just. 13 years old. From the pond by the stables. Came out covered in leeches. Crazy. Filthy leeches. William, I have something I want to tell you. I've been reading this diary my grandmother gave me. It's my cousin Ramona's diary. She used to work with us at the asylum. She's dead now, but she had many secrets inside of her. And there was no one she could trust to keep them. So she wrote them all down. I will radio the diary entries to your audio log. If you find the time, you can listen. Yeah, I'm totally never going to listen. Ain't nobody got time for that. Manually operable.
It's up, Basil. Erittäin vahvaa Dishonored-fiilistä tässä. Onnistuin hyppäämään suoraan siihen. Mä ajattelin, että mä ottaisin naisten kuolin damageen siinä, mutta... Ei ole läheskään siisti kuin Titanfall 2, jossa, kun vetää hirveästi lennosta suoraan niin juosta joku kolmen seinän kautta siinä, niin ja sitten sit sun titani ottaa silleen kädellä kiinni sieltä. Siinä on kyllä kaikki ne tämmöiset animaatiot, mitkä liittyy siihen pilotin ja titanin välilliseen hommaan. Ne on kyllä helvetin mitetty. I like it very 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 much. Just noilla äänimeriä. Kyllä. Tuolta se kuulostaa. Eli saa Ramonan diaryt. Titanfall 2 single player voisi kyllä jossain vaiheessa olla semmonen potentiaalinen striimipeli myös, koska se ei ole hirveen pitkää. Siinä saa kyllä toteuttaa itseänsä. Laitetaan se tälle loputtomalle listalle jatkoksi. Mä dikkasin siitä kyllä helvetissä, kun mä venin sen. Dikkasin siitä multiplikeristakin. Se on semmonen aika tiivis paketti. Ei oo mitään niinku filleriä tai muuta vastaavaa siinä on. Varsinkin siinä vaiheessa, kun sä pääset sinuiksi kaikkien niitten kontrolleja ja systeemeiden kanssa, niin... Titanfall 2 on kyllä cool game. Mun virallisesti sanoo, että it's on the list. Mitäs mä hyppään tänne jo? Katso! Why have you betrayed me? Age 11. Swam across Forney Lake on a bed over 10 soldiers. It wasn't as dark as this. Lasercraft, well. Niin. No, se on sitten about samalla kuin nyt mulle tuli hirveen himo pelata tätä FPS, niin mitäkin on pelaan tätä nyt. Ehkä se on sitten seuraava, kun mulle tulee semmonen hirveen ohitse pääsemätön halu pelata jotain FPS, että pääsee murhaamaan ihmisiä. Ehkä se on sitten Titanfall 2. Mä vedin oikeesti joku 180 astetta ja sit mä rupasin ihmettelemään, minkä helvetin takia toi auennut toi systeemi. Ei tällä hetkellä. No. Vahingossa kiiri
vahingossa se hiiri meni tonne Twitchin puolelle ja rupesi rullaamaan chattia. Hän siitä saa, kun pelaa Windows-moodissa näitä. Niin Patrick myös ajattelin pelata kato hyviä pelejä. Vähän automaattisesti laskee Destiny pois siitä koko hommasta. Tosi mulla on kyllä se ilmainen Destiny 2. Omistan Destiny 2 PC:llä. Kyllä kieltämättä kuulu vieläkään tosta Detroitista mitään niinku silleen ihan älytöntä paskaa. Sinänsä mä rupeen pikkuhiljaa olemaan enemmän lähellä sitä, pitäisikö mun jossain vaiheessa oikein striimata se koko Detroit. Se voisi myös siinä mielessä olla hyvä, että porukka näkisi mun reaktiot livenä siihen. The train is packed full. Small arms, artillery. Mut mä en myöskään halua ostaa sitä Detroitia, koska fuck that. Jason Long, digitaalinen versio siitä. This unit alters the beam's frequency to affect any mechanical target close to it. Curing the torpedo delivery. This will allow you to board and seize control of a Nazi U-boat. But first things first, steal the train. Locate the train and drive it to the abandoned underground train station north of there. Our people will be waiting for you at this station. Klaus will give you further details on the ground. Mut jos Jason striimaa sen, niin ei se helpota maailmankaan. Mun se pitää pelata. Välttämättä, tai sanotaan, että Fahrenheit oli enimmäkseen silleen niinku, että olipas tää hyvä peli tässä alussa ja olipas helvetinmoinen tyyli kustat tää koko homma tässä lopussa. Mut sit se oli vaan silleen, että tää on Bandit Dream, mitä kiinnostaa. Heavy Rain niinku taas se kusi, niin se oli niinku pettymys, karvas pettymys. Taas ehkä Beyondin aikana oli jo sen verran tota niinku... mitenhän se nyt sanois? Jossain määrin valmis siihen, että ne kusee sen takia mun odotukset oli niin korkealla. Sen takia Beyondin alku nostettiin ne odotukset takas helvetin korkealle ja sitten niinku... vielä pahempi failure kuin mitä Heavy Rainin loppui. Fahrenheitista ei voi sanoa, että se olisi ollut pettymys, koska odotukset oli nollassa. Ei koskaan. Ehkä sit jossain vaiheessa, kun Quantic Dream tekee Omikronista joku remasterin, niin sitten ehkä. You saw nothing.
Natsis kam. Ihan vitu hyvin. Luulin, että mulla on heittopuukka. Mä ajattelin, että mä voisin heittää sitä puukalla, mutta... Ei ollut. Niin, no siis... Sanotaan, että mä annan Omikronin remasterille 1% chanssin ikinä on. Ikinä niinku siis tulla edes. Siinä on sit niinku niin helvetistä copyright trademark hommaa sitten, et it's never going to work. Kaikki David Bowien lookalikeit ja tekstuurit ja musiikit ja kaikki tämmöset, niin onko Omikron sitten enää Omikron? Plus niitä pitäisi oikeasti siirtää se niinku... Tiedä edes minkälaiselle enkinelle se voisi oikeasti kääntää niinku. Se pitäisi tehdä alusta uudestaan ihan vitun siis atomeista. Eikä se ole oikeesti, se ei ole oikeesti sen arvoinen videopeli, et kukaan vaivautus laittaa siihen rahaa. Omikron ei ole hyvä videopeli. Was? Juu. You ruined everything. Ajattelin, että mä kerkeisin kääntyä tossa noin. No more backup for your position. Mission stage
fuck, Mix. Huono mesta. Hyvin huono mesta. Periaatteessa mä voisin cheesaa sen kyllä, jos mä hengaisin vaan tuolla ja lataisin yhtä latinkia kerrallaan. Fucking vitun! Mä tykkään kyllä Doomin tosta niinku siis ranan ganaamisesta huomattavasti enemmän kuin tästä näin. Blazkowicz ei oo yhtä kova jätkä kuin Doomslayer. They called him the Doomslayer. So nothing. Where is to? Se on vähän yksinkertaisempaa, kun vetää pistolin kanssa, ei tarvitse mennä aina siihen tappituntumaan. Tarvitse mennä tappituntumaan puukottamaan. Supersoldaatten aika helppo laittaa sekaisin, kun pyörii tommosen laatikon ympärissä.
helps that matters. Kukaan on käynyt niinku siis jossain lomilla piilottamassa tonne ilmastointikanavaan haulikoon ja vähän hauleja. It's fucked up. Our ground team is in position by the abandoned train station north of your location, William. They will meet you when you get there. Mistä ne tietää? Joku ei selkeästi kentikannut tosta mun mieleilmauksesta. Sen tarpeeksi fiksuja kavereita tullakseen tuolta. Tila henki pois yhdeltä kaverilta. Mä vielä vittuullakseni keräsin sen kypärän siitä oven läpi. Space Ghost, Ghost, Ghost. Koitan pysyä erossa niistä granaateista kyllä. Niistä ei seurannut mulle tähän mennessä mitään muuta kuin harmia. Aika hyvä kämppipaikka. Täällä voi myös ladata tän laseria aina uudestaan ja uudestaan. Mun olla täällä pienessä mikaboksessa. Yes. Tosi epäkohtelijasta porukkaa. Heti kun mä lähdin pois mikaboksista, kaikki menee pieleen. Fuck! Ei arvatkaan, kuka heitti granaatin taas. Vittu. Mitä
mitäs tehdään niinku näin? Ei, mä en halua kaikkia restauroida, mä haluan nimenomaan poistaa tuolta. Ehkä mä laitan siihen meleeseenkin sen takaisin. No, siinä ei muuta kuin deletejä. Delete ja tähti on pelkästään granaattinappuloita nyt. Mä en vahingossakaan käytän niitä. Enkö tää toimi? Unlimited power! Olisi voinut paremminkin mennä taas vaihteeksi. Clean. Anyone following you? No. No? What do you mean no? Yes? I have a friendly face. Delivers to the Nebeliad. Alles in Ordnung, Horst? Du, nimm nicht so viele Kissen, sonst merken die, dass etwas nicht stimmt. Ehkä siihen on ihan looginen selitys, että ehkä nyt BJ:lläkään ei ole tarpeeksi palaa Dualvialta noin molempiin. You will hide in the torpedo. Horst will slip it back in domain supply. And you will wake up on a U-boat for breakfast time. Once we have a U-boat, we take it to Seth's secret safekeep, yeah? Beer. Sailors, get in the way. Bang bang, soda pop. Come on, man. I'll fuck the pig, you just hold the ears. Okay, Carrer Johnny. Get in the torpedo. Once you board the U-boat, patch this thing into the communication room. Tuo kuulostaako tälle ihan niinku kuunneltuna pelkästään ihan helvetin huonolta idealta. Punketaan sit tommosen torpedon niinku siis shelliin. Ehkä me jossain vaiheessa ladataan sut jonkinnäköisiin U-bolttiin. Aika paljon luottoa BJ:n. Too far out of reach. For now I just missed the light. Hello. Shotgun upgrade. Shrapnel, tuo oli aika huikea. When firing shrapnel, the shrapnel will ricochet off non-destructible sources, make it easy to hit targets that are not in line of sight. Huikea. Taas sneaky time. Antaa. Teoriassa se on flag cannoni, niin. Unreal Tournament style. Joku taskulamppu voisi olla
kieltämättä aika hyödyllinen väline. Fuck. Loppu, hyvä meininki. Shotgun on vasta hauska. Okei, nyt tää shotgun on vasta paras. Attention, hostile enemy. You're being addressed by the commander of this vessel, Captain Anton Krieger. Surrender immediately and you will be treated fairly and in accordance with maritime law. Yeah, right. Venaa, kun mä tuun antaa pussin. Paskovitsin pitäis vetää semmoset John McClaneit, pitäis vetää jollain teipillä tää shotgunin sen selkää. Sen jälkeen antautua. Bitch, I don't care about your cousin, for fuck's sake. Ei kommentteja. Lähden juoksemaan just siihen suuntaan. Oma tai vihu, mikä kuolee aina, niin. Granaatit, my only weakness. Granaatit on bännätty, olin sanomassa.
tarpeeksi kutee molempia. Olisin halunnut tykittää noita Shredder roundeja molemmilla. Mikä sen niskan on liian pitkällä? Achtung! Ab sofort melden sich alle wichtigen Besatzungsmitglieder auf der Brücke! Kontaminierungskorps bewaffnet euch und kümmert euch um den Eindringling! Wir bleiben komplett abgeriegelt, bis die Lage geklärt ist! Das ist ein Befehl! Ihan sama mitä ne sanoo saksaksi, se kuulostaa ihan se. Tuossa olisi voinut olla ihan käytännöllistä käyttää granaatteja. Oh fuck, sieltä tuli tommonen iso, kun mä saatan tapettua ne kaksi. Aika varmaan, että täällä on just kaksi noita, mutta mä ajattelin, että se yksi kuoli siinä, kun mä oon mun kaukaa siltä rynnärillä. Ei. Mika was bamboozled. Deletor. Delet. Delet.
väärä moodi. Ei tänne kuitenkaan ihan Inglourious Basterds-meininkiä ole. Onko nää kaikki siellä ylhäällä? Radio Thingamagic, and Raze Boys. I will raise the boys. Antenna boys. Silly word. Sen takia mä sanoinkin vaan boys. Activate the antenna boys. Se ei tällä vielä mielellä. Cats in the bag. Bags in the river. Keep the channel open, Blaskowitz. We are inbound. Tracking your signal. You know what you have here, Captain Blaskowitz? This is the Eva's Hammer, the crown jewel of the Nazi U-boat fleet. There's a nuclear cannon on this boat. Sweet! Correction! Our nuclear cannon. Some backbone on this here magnificent fucking U-boat, Captain. I'll give him that. Took the decryption keys to the nuclear cannon. I'm on fire. Not the nuclear warheads, no. When you hit max level, you stop leveling. I ram a big proper atom bomb down Deathhead's throat. So let's find decryption keys. The actual physical nuclear decryption keys are not kept on planet Earth. They're stored in the Nazi lunar base. U-boat captains are required to learn them by heart. With the lunar base is the most secure facility the Nazis have. It's where they do all their top secret research these days. What's your point? Caroline and Anya are working on a bucket HQ. Ingelach. Don't you call me? I'm a 9-6-6-6-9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 -
Oli pakko kokeilla. Voisi kuulosta vaan hauskaa toi Blasko! My father taught me this rhyme as a child. Now many other songs for different places. One old cock-a-doodle-doo. You fancy that'll open sometime. You should move out of the way. Move! Oh, fuck me in the head. Siihen kuolee! Mä ajattelin, että se niinku hiljalleen työntää sua sinne Oblivionin kuiluun. Tota mä en oikeesti tiennyt. Now many other songs for different places. One old cock-a-doodle-doo. You fancy that'll open sometime. You should move out of the way. Move! Oh, fuck me in the head. Can you feel the earth trembling? This entryway hasn't been used for centuries. Step inside. Cool beans. Tervetuloa salaisen juutalaiskammioon.
Very good. How do you kind of say? Let's get the show on the road. I tell you, I have waited for this moment. There was many among us who wanted to even the balance of the war. But things happened fast. Our gatekeepers were murdered and then some were exiled. Some succeeded. We had begun to transfer much knowledge to the governments who fought the Nazis, and there was hope. For a time, there was hope, till the Nazis dropped the atom bombs. I remember when the Das Juchat would gather in places like this, it was brimming with life, and the channels of nature was open. And now, I think we may be the last to visit. Here we are. But let me see. Warning! Blah, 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 blah. Bobby Meister, just step inside. Yeah? There's a transition chamber. The main hall. Wait. What do you mean, warning? Yeah, warning. The instructions are old and faded. Let's go. This we used to get to the main hall. I don't recognize these symbols. Oh, let me see. Se meni niin sanotusti vittu hyvin. I'll cover the rear, all right? Kiitti. You chose poorly. Ain't Sophie, this is a very, very good place. Powerful. Jesus Christ! What the hell is this thing? This is the secret vault out there. Now, first, we need to activate the magnetic fields and create an entryway. This machine here, it controls the electromagnetic fields. Okay, are you ready, Ingele? 1, 2, 3, go! I feel something is broken. Is this some kind of Jewish magic? Oh, yes. Oh, yes. Mr. Blaskovich, show me your laser weapon, please. But it's my laser weapon. There. This is Das Juchat prism to make your laser beam attuned to the proper frequency. And you should be able to charge the magnetic coils. You see them? It's up there. I will work to get this thing going. What kind of place is this? This is an ancient place. One of many, the Das Juchat. It built places like this before mankind knew of the compass. When you have clarity of purpose, when you have people to share your cause, anything is possible. Understand me? Lipsahti. Help, I have fallen and I can't get up. Plus nyt menee takas kiinni. Ei saata, nyt ei kyllä jaksa. Voisi jatkaa tätä saatanan mystiä sit huomenna. Selkeästi rupee lähestymään tota niinku 2 tunnin kärsivällisyys hetkeen. Hirveä buugi päällä. Nyt jo, vittu. 4 minuuttia vaille. 4 minuuttia vaille 2 tuntia. Come on! Älä oot tommonen. Tässä vaan tulee tommonen hirveä downshift taas nytteen. Mulla ei ole fiilistä aloittaa tai lopettaa tätä downshiftaamiseen. Näillä mennään, kuule nyt. Eikä siinä, katsellaan huomenissa, miten tämä Blaskovicin tarina jatkuu. Tui tui ja hyi hyi ja öitä.